Minä olen Miro Hietanen ja tässä on minun videoblogini. Viimeisen kouluviikon maanantai ja tehtäviä riittää. Tässä luokkalaiseni tekevät viimeisiä koulutehtäviään. Haluatko haastatella minua? Voin minä haastatella. No, mitä sä haluat kysyä? Oota, mä laitetaan luvattoman lasin tänne. Noin. Mä oon valmis. Miten sujuu? No, mitäs tässä teen? Johannan oppimispäiväkirjaa ja sanotaanko näin, että 1167 sana on kirjoitettu ja 8 sivua on lärätty ja itse asiassa puolet on vielä tekemättä, että vähän kiire tulee, kun kello alkaa 9:15 olla ja tää menee kyllä yli puolen yön tänään. Semmosta. Kiitos tästä. Ei mitään, Miro. Minäkin menen jatkamaan tehtäviään.